vanhoimmat ja kaikista kringeimmät TikTok-videot. Ja kysymys kuuluu, miksi mä oon poistanut näitä jo mun TikTokista? Ehkä tämän jälkeen mä poistaa sieltä parit videot. Title on Toimeentulotuen kuningatar. Mun ennakko-oletukset tästä on se, että tää saattaa sisältää vähän vanhaa informaatiota, koska kyllä, mä olen joskus tehnyt kringei TikTokkeja siitä, että mä oon Kelan tuilla. Mielestäni kaikesta pitäisi pystyä heittämään läppää, mutta tilanne tällä hetkellä ei itse asiassa ole se, että olisin toimeentulotuella. Itse asiassa mä en ole tosiaan millään Kelan tuilla, joten katsotaan, onko tämä ihminen sitä tietoa jostain löytänyt. En ole enää tuilla, olen yrittäjä, vau. Käännette joudun kringejä tänään omille TikTokeille, mutta ehkä tästä selvitään hengissä. Tää on jännittävää. Let's go. Tervehdys jälleen kerran teille lapsukaisille. Tänään me tarkastellaan paikallisen e-huoran eli Vuffeli-Puffelin TikTokkeja. Ja video... Okei, no siis toi on semi-akkurate. On akkuratempi kyllä mun mielestä kuin toi itse YouTube-title. Näköjään hän jotain informaatiota on saanut sosiaalisesta mediasta, että jatketaan. Videon lopussa me subataan meidän lempipuffelin OnlyFans ja me annetaan sille arvostelua. Tää on tosi Siis mä oon kattonut tänään ja jotain niinku YouTube-videoita ja mä oon silleen, okei, tää on ihan siistiä. Oh my god, I am blushing right now. Tän ihmisen videoja mä oon ollut silleen, joo, tää on ihan siistiä, että tekee tällaista niin kuin sosiaalisen median jännistä ihmepersoonista videoita. Ja mä oon silleen, vähänkö siistiä, voispa se ehkä joskus tähän mustakin videoon. Nyt se on täällä ja se tulee oh my god. Tää on minkä arvion hän sitten antaa meille kaikille. ottavaa, koska Vuffelihan asuu Tampereella, niin pari kaveria on nähnyt sen niinku baareissa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Siis kyllä, asun Tampereella. Sen kaverit on nähnyt mun baareissa, kyllä. Mä liikun baareissa, mä tykkään jopa joskus mennä yksin sinne pyöriskeleen, koska musta on ärsyttävää olla niinku kaveriporukassa ja sit jos se kaveriporukka rajoittaa mun menoi, niin mä en tykkää siitä. Mä toivon, että sen kaverit on saanut ihan kivan kuvan musta. Toivottavasti, jos näette mut jossain, niin todellakin saa tulla juttelemaan ja tälleen. Olen ihan socially awkward myself, että niinku, jos ei se haittaa, niin saa tulla juttelemaan. Minä en pure. Saatan niinku törmätä siihen mikä päivä vaan, kun mä meen ulos. Niinku... Ikinä ei voi tietää, milloin sä näet Vuffeli-Puffelin, milloin se tulee. You never know. Ihan mikä päivä vaan. No joo, pidemmittä puheitta, mennään suoraan asti. Siis, why not? Siis, kyllä jos mä näen tämän äijän, katsotaan, jos tämä video on kuitenkin niin kuin jollain tavalla positiivisella hengellä tehty, niin siis miksipäs ei? Otetaan ryhmäkuva Jusu, vai oliko se nimi Jusu? Sori, mä oon paha nimien kanssa. Jusu, otetaan yhteiskuva. Let's go! Asiaan. Anime-tyttö. Okei, this is akkurate. Akkurate statement. Tiesit sä, että jos sä käyt töissä ja mä oon perustoimeentulotuella, niin sä periaatteessa simppaat mua. Halusit Ei. joten hyvää päivän jatkoa kaikille. Moikka! Jokes on you, mä kierrän veroja. Kuka vittu sanoi, että mä maksan veroja? Let's go! Fellow veronkiertäjä, ei kun mitä mä sanoisin. Itse kuule auttaa itseni verohallinnolle, että pääsen maksaa ihan vitusti liikaa veroja. Muutenkin oikeasti on parasta olla tubettaja, koska kaikki, mitä sä käytät videotuotannossa, tai niinku ylipäätänsä näytät videolla, sä voit vähentää veroja. Kyllä! Kyllä, herra verottaja. Kyllä, sama! RGB-tuulettimet on pakollisia mun videotuotantoon. Siis this is a fucking facts, man. Mulla on tässä, te katsotte tällä hetkellä mun striimiä koneesta, jonka mä ostin yrityksen kuluiksi. Ja tässä vieressäni on kännykkä, joka on striimaa tällä hetkellä TikTokia, joka on kanssa vähennetty yrityksen tuloista. Aivan oikeassa olet, herraseni. Ja tätä oikeutta me yrittäjät käytämme ja pitääkin käyttää. Sigma ei maksa. Kun että tekee vihaskandaalia minusta, niin toi kommentti oli vaan semmonen trolli, koska se oli niinku ihan täysin läpäheittoa ja olisin nähdä ihmisten reaktio tässä kommentissa. Okei. Se oli ihan vitsi, joke ja läppä. Älkää Vitsi, tehkö joke ja heittiä. läppä. Se oli vaan läppää. Älkää tekö heittiä. Miks tää äijä kaivaa mun kaikista vanhoimmat ja kaikista kringeimmät
TikTok-videot. Ja kysymys kuuluu, miksi mä oon poistanut näitä jo mun TikTokista. Se on kyllä mun syy, mä oon pahoillani. Mä ehkä tän jälkeen menen poistaa sieltä parit videot. Oon tehnyt uutta tuotantoa. Katso please mun uutta tuotantoa, äläkä näitä vanhoja. Also, tää video ei saanut edes niin paljon niinku katselukertoja. Tää ei oo niinku kontekstuaalisesti tärkeä video mun mielestä. Sun unelmaa. Kalle mulle kelpaa. Rahaa palaa, mut sitä ei onnistunut palaa. Rahaa ei palaa, ei. Tää oli ainakin Mä mun voisin tietääkseni itkeä, valitettavasti vittu. perustoimeentulotuki saagan niinku loppuosa. Ei päässyt edes vittu trilogiaksi. Et niinku oikeesti kansii vaan puhuu siitä, miten suomalaiset elättää sua, niin se tuo niitä näyttökertoja, että jos sä et oo perustoimeentulotuen kuningatar, niin sä olet pelkästään Ei! Siis nyt loppuu! Voit sä siis, haluat sä, että mä sourceen sulle oikeesti ne TikTokit, mitkä on relevantti? Tää ei oo relevantti TikTokki! Ei ole! This is not relevant! Tää on niin turha! Ja tää on paska! Mä myönnän sen itse. Tää on paska TikTok. Älä kato! Siis tää on ihan väärä kuva mun TikTokeista. Oikeesti mulla on laatutuotantoa. Tämä, älkää kattoko näyttöä tällä hetkellä, tää on niin nollakontentti kuin voi olla. Sieltä naukahti tää. Sure! Lopettakaa! Mä myös minä rakastan Animal Crossingia. Ne, jotka tietää, ne tietää, ja Tää on ne, hyvä jotka ei meme, tää on. tiedä, niin niille ei kerrota. Tää, siis, onko? Tää on ihan vitu hauskaa! Siis, miksi mulla on näin hauskaa reagoida mun omiin TikTokiin? Koska näihin liittyy tarinoita ja mä video kertoa nää, koska näitä näytetään mun näytöllä tällä hetkellä fullscreeninä. Mut siis joo, toi Akateme niin kun on tosi kiva. Mä tykkään siitä trendistä ja mä olisin halunnut tehdä ton niin kun kunnollisemmin ton tanssin. Mä oon vähän niinku sad, että se oli tolleen hyvin krasti pikselöity video, mikä tässä nyt on, eikä mikään kunnon parempi high quality video, minkä mä olisin voinut hyvin joskus tehdä, mutta en tehnyt, niin vähän harmittaa. Siis kyllä, tämä, this is me. Tää on vittu mä tälläkin hetkellä. Siis miksi aina kun mä menen ulkomaille, niin minkä ihmeen takia joka ikisessä maassa mä oon tipassa, mä menen sairaalaan. Tän takia mulle on ihan jäätävän profit, että mä maksan 60 € siitä, että mulla on joku hemmetin matkavakuutus. Koska mähän siis olin Amerikoissakin, tossa mä olin Dominikaanisessa tasavallassa niin kun, matkoilla, niin tän jälkeen metin Amerikkaan. Ja te jatkat tietää varmaan, että Amerikoissa on ihan jäätävän terveydenhuolto. Niin kelaa, kun mä maksoin vaan 60 € siitä, että mä pääsin Dominikaanisessa tasavallassa ja Yhdysvalloissa lääkäriin. Ja se Jos sulla olisi oikeita frendejä, niin ne tuo sulle teho-osastollekin huumeita. Parit sneakit hitit sairaalan invavessassa Älkää ja tehkö matka jatkuu tälleen. kohti Siis toi oli ihan- leikkaussalia. No niin, otetaan tässä missä se häntä kiinni uusi lapsiversio. TikTok, let's go. Tästä mulla tulee mieleen, kun me oltiin mun kaverin kanssa Ideaparkissa, niin siellä oli joku pari semmoista 10-12-vuotiaista tyttöä ehkä, Aha. millä oli just tommoset hännät. Ja oikeesti kysymys kuuluu, Sus. missä se häntä on kiinni. Missä se häntä on kiinni? Hyvä meme, tää on hyvä meme. Mä Kerron tykkään teille tästä memestä. lapset, tai no itse asiassa lapset, pistäkää korvat kiinni. Lapset, vähän isommat pistäkää korvat katsoo kiinni. kuunnella. Se on siellä Koska mä- reijassa numero 2, mistä tulee kakkaa. Mä tiedän, naisetkin kakkaa. Se on aika iso red flag, jos nainen niinku ulostaa. Ja, Niin on. ja Ja? pystytte tunteen se hännän sieltä toiselta puolelta. Väliseinä on tosi ohut, sen pystyy tunteen sieltä. Onko? Mä sanon, että tää äijä on selkeästi pannu. Koska that is high class information ja tätä ei itse asiassa tietäisi, ellei sitä olisi tehnyt. Mä luotan, että tää äijä on saanut elämässään. Sieltä Ei. toiselta puolelta. Mä tellaan sulle oikeesti. Mä kävin tekemään This is tutkimusta. facts. En niihin 10-vuotiaisiin lapsiin siellä Ideaparkissa. Hyvä. Mutta on tehnyt diplomi-insinöörityön. Kyllä. Jos sä tarvitset niinku... ei. Jos sä tarvitset apua, niin mä voin auttaa sua niinku tekee vielä enemmän researchia tästä asiasta. Et niinku... I can help you out, bro. Sen enempää mä en sano. Tähän niinku liittyy. Tää on kiinni.
Klassikko. Lassi! Lassi, ei! Mene pois sen naisen luota, Lassi! Pelasta itsesi vielä kun voit. Plus Siis tää... Lassi, milloin kahville? Lassin kanssa kahvi. Lassi on pyydetty kahville. Mut siis tää on hyvä, tästä mä oon ylpeä. Yrittäisin paeta, niin Joo. yrittäisin löytää pakokeinon. Jos ei se ole mahdollista, mä käskisin teidän puhua normaalisti. Ja sit mä rupeaisin selittämään, Mä en tiedä, onko toi mahdollista, mutta mä voin näin yrittää, koska en mä nyt haluaisi, että sulla olisi hirveän ikävä olo kuitenkaan sen 24 tunnin ajan, niin ehkä mä voin yrittää ainakin parhaani. teille koko Nintendon historian. Joo! Tiesittekö, että Let's go! Super Mario Sunshineissa on vettä? Siis No niin, on! nyt mä- On! Mä tiedän! Ei kai toi nyt on oikea fakta, minkä se kertoo, ettei se kuseta mua tuolla faktaalla. Mut siis kyllä, mä oon pelannut niinku joku 1 tunnin Super Mario Sunshinea Switchillä. Ollaan taas saavuttu tähän vaiheeseen videota. Kuten varmasti ymmärrätte, niin mä en kauheasti voi näyttää tätä materiaalia täältä niin kuin OnlyFansin puolelta, koska 1, se on tekijänoikeusrikos, Kyllä. ja 2, YouTube ei tykkää. Olet aivan Puffeli on oikeassa. 2 tuntia. Ei tuhota ihmisten yritystoimintaa, eikö näin? How about that? Sillä jos te tuhoatte mun yritystoiminnan, arvaa mitä tapahtuu. Mä menen takas Kelan tuille. Joten jos te ette halua, että mä oon rotta, niin antakaa mun grindaa mun omaa bisnestä. God damn it! Jusu on top G, kyllä. Siis tosi hassua kommentarua kyllä ollut. Selkeästi ollaan samalla aaltopituudella, tai ainakin se mun aaltopituus jollain tavalla on välittynyt Jusulle. I like this dude. Ja siis kivahan tässä on se, että nyt mä pääsen grindaan rahaa niille muille, jotka on perustoimeentulotuella. Minua ei haittaa ollenkaan, joten jos osaa kyllä olla asialle kyllä. Ja siis se mulla on kyllä välittynyt niin kuin aika hyvin noista muista videoista. Että niin kuin ilmeisesti kuitenkin niin kuin positiivisella mielellä ollaan liikkeellä ja se kyllä välittyy ja tätä minä arvostan. Sillä se on tosi helppoa somessa tehdä joku niin kuin YouTube-video, varsinkin kun YouTube on eri platformi kuin niinku TikTok, kokonaan eri platformi, niin tehnyt tästä niin kuin oikeasti halunnut, niin se olisi hyvin voinut vääntää omaa chaisea, omaa niin kuin informaatiota, sanoa vaikka mitä kaikkia ihmiset, niin kuin kattois tämän tupevideon, uskois sen ja söis sen paskan. Mä arvostan, että ainakin so far tää on ollut hyvin niin kuin realistinen ja tämmönen niin kuin hyvä video. Meillä pitäisi aina olla päässä silleen, joku voi suskea tähän, kun kusipaska video, ihmiset vaan uskoo siihen. Niin jos ei tehdä silleen, ollaan kivoja toisillemme, ellei nyt joku tee jotain oikeasti paskaa. Niin... Tää on kiinnostava review part, let's go! Ja sitten ollut online. Se on aika aikaisin hereillä, täytyy sanoa. En olettanut, että heräisit vittu 10. Venä, onks mä ollut 10 onlineis? Milloinhan tää on kuvannut tän? Koska toi on rare. Mut kyllä mä yleensä käyn yllättävän usein siellä mun sivuilla. Mä klikkaan sinne, koska mä haluan mennä kattoo heti mun DM:iä ja kattoo mitä siellä tapahtuu ja tälleen. Mut joo, näköjään on herännyt 10. Let's go! Yleensä mä herään 12, joten tää oli saavutuspäivä selkeästi. Socks, se on hyvä. Tää on tämmönen niinku Oko! Siis mä lisäsin tän pari päivää sitten, 3 päivää sitten mä lisäsin tän mun profiiliin. Joten tää on niinku uusi, tää on niinku kuvattu joku niinku 4 päivää sitten. Se on nähnyt kaiken mun uusimman tuotannon sieltä kanssa. Katsotaan. default-palvelu. Alushousut ralliraidalla, kiitos. Yksi ralliraita. Minne mä postitaan tän tilauksen? Brother, Jusu, minne mä postitaan tän? Hittaa mun DM-osoite, niin pistetään onnistuu, hei. Kyllä. Kiitos. Cock rating on $5. Jossa, vittu, onko satasko spesiaali? Mä lähetän kaikille Kyllä! OnlyFans-huorille kuvan mun kullista ja katsotaan mitä ne on mieltä siitä. Kyllä, mieluusti reittaan, jos tänne vaan, mut maksa se tippi ennen kuin lähetät kuvan. Koska on paljon äijä, jotka vaan lähettää se, on vaan silleen, brother. Mähän on kattavasta tätä, kai sä tiedät sen. Ja kuitenkin reagoin siihen ja kommentoin siihen, niin mä koen, että se on ihan fair. Mutta jees. Hey, nice. Aha. Thick, but not too flashy. Miksen mä vastaan niihin ikinä tällaisilla emojeilta? Vois. I rated a 8.5. Hausta out of kotsaa 10. kyllä. Good job. Good job, No king! niin, mutta pidemmittä puheitta, ostetaan se OnlyFans Noniin. ja mennään reittaamaan tää. Tässä on itse asiassa niinku videotodiste, Valmis. että Wuffeli on niinku mennyt ulos. Se on mennyt ulos heiluttelen sen persettä ja siellä on häntä. Siellä on häntä, se on tärkeä olla. Täällä on myös tissit ulkona. On. Niinku tissit ulkona, mutta myös ulkona.
Niinku, että se tapahtuu ulkona. Facts. Mikä vittuu, silloin kaulapanta, missä on semmonen nimipaska, tiedättekö niin kuin koirilla. Ja Oho, hyvä, ettei mikki mennyt muuten. Indeed, tämä tässä on muuten väärin typottu tää. Siinä on wuffelli 2 L:llä. siinä lukee wuffeli. Se on mennyt Kahdella aika illä pitkälle, valitettavasti. se on kyllä aika oikee kissatyttö, täytyy sanoa. Ravra. Niin kun oot sun kaverille silleen, joo mennääs ulos strippaan, vai onko sitten tai parista se videosta? Please? Can we be respectful, man? Yikes! Niinku merkittynä sen kavereihin täällä OnlyFansissa, niin onkohan se Kyllä. kuvaan tätä salee? Täytyy sanoa, että mulla on yhtä vitun skämmätty olo joka kerta, kun mä ostan jonkun vitun OnlyFansi. Oho! Täällä on vähän Why though? lesbiana. Why do you feel scammed though? Toivottavasti se luki mun profiili, koska mä kyllä kerron kaiken mitä on odottaa, niin ei pitäisi olla kyllä skämmätty olo. Action. No kuuluu. Suomen suurin OnlyFans-tyttöjen viikonloppu isossa huvilassa. Osaatko yhtä... No niin, nyt tääkin saa paljon mainostusta, koska siis mä menen, oliko se seuraavassa kuussa, mä menen tällaisen ekaa kertaa niinku creatoreiden kanssa mökille, ja siellä sitten tullaan kuvaan kaikkea sisältöä, en tiedä sit vielä mitä, mutta nyt tämäkin saa mainontaa. Let's all be excited about this. Woo! Mökki! Tän arvata, mitä tapahtuu, kun 25 aikuisviihteen tuottajaa on Ja siis ei ole mun kirjoittama teksti. Ei mitään hyvää. Vilpi Attengin Mä en osais kirjoittaa näin Kottagetrip. hienoa tekstiä. Kottagetrip, mut tiedättekö te mikä on parempi kuin Kottagetrip? No se on Kottage Cheese, vittu. Muistakaa syödä raijuustoa. Ja mä tiedän, siis tää on jotenkin tosi... Mä oon niinku jotenkin tosi pettynyt taas, kun tää on vaan niinku default-contenttia. Niinku, että täällä ei oo niinku mitään ihmeellistä, nää on vaan pylly- ja tissikuvia. Google-hausta löytyy miljardeja tämmösiä samanlaisia. Mut sieltä ei Niin löydy se ei oo sama mun kuvia. nainen, joo. Ehkä toivottavasti. Mut mä en tiedä, siis tää oli tosi kallis tää OnlyFans, vittu. Tää oli melkein 20. Ei oo kyllä... Brother, se ei oo 20. Siis mä voin selittää sulle, miten tää toimii. Mä laitan dollarimäärän siihen, 14,69 on mun kuukausimaksuhinta. Ja niin kun siihen päälle OnlyFans ottaa automaattisesti Suomen arvonlisäveron mukaiset alvit. Eli kyllä, koska sinä olet Suomesta, sinä maksat siihen päälle alvit. Mutta minä en näe missään 20 euroa. Minä en itse asiassa näe edes 14 dollaria tai euroa missään. Minä näen 10 euroa. Kyllä, näin se menee. Kyllä vittu 20 arvoinen oikeesti. No kun, siis brother, alvit, syytä alveja ja... Ei oo 20 arvoinen, mä sanon. Mä Aha. oon pahoillani, mutta saa olla tosi ihmeellistä kamaa, että se on mun mielestä 20 arvoinen. Ihan Se fair. puhuu normaali äänellä tässä. Kyllä. Se oli siis somekiisus kans tossa joutua, koska se käyttäytyy niinku normaali ihminen näissä videoissa. Ehkä mun pitäisi jotain hullumpaa Siitä niinku paskaa. huomaa, että se on semmonen vittu sketsihahmo. Tissejä, lisää tissejä. It would be nice to do some candle play. Bro, älä nyt liikkaa mun ajatuksia, please, jossain YouTube-videossa, please. Candle play, mitä vittua se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? Sanotaan näin. Tää on parempi kuin somekiisun OnlyFans. Oh my god, oikeesti vai? Jusu. Uvu. Mä voin sanoa sulle ihan niin kuin oman uvun, koska tää meni suoraan mun sydämeen. Kiitos paljon. Ihana ihminen. Mä voitin kiisupatleen näköjään. Okei. Tää on tosi samaa somekiisu on kontenttia. halvempi. Tosi Okei. samaa Mä en oo siis häntä edes kontenttia, tilannut, niin mä en tiedä mitä hän tekee. Somekiisulla oli ehkä enemmän niinku videoita. Silleen siellä oli niinku enemmän muita näyttelijöitä. Siis mä en oo vielä niin kuin... Mä olen hyvin tietoinen tästä, mutta mä haluaisin pystyä tekemään enemmän. Ja mä oon ehkä aloittanut tämän vuoden, mä oon tehnyt enemmän semmosia niin kuin asioita, mitkä ekana tulee mieleen, että tällaiset videot täytyy olla, tai tällaista pitäisi niin kuin saada aikaiseksi. Eli, ja se, että kun mä niin kuin lupaan, että mä postaan joka päivä, niin se paine on tosi suuri, että mulla ei oo aikaa tehdä jotain niin kuin 20 minuutin videota, jotain pitkää videoa tällä hetkellä, ellei mä sit muuta tätä mun markkinointia, mitä mä sanon, mikä on hyvin mahdollista, että mä teen jossain vaiheessa, koska ilmeisesti ihmiset haluaisi pitkiä videoita. Näyttelijöitä enemmän, mä oon siis tehnyt Maijun kanssa vähän sisältöä, ja meillä on miljoona ideaa, mitä meidän pitäisi vielä tehdä ja kuvata ja tällaista, ja sit on yksi toinenkin ihminen, joka mun pitäisi tehdä, että niin kuin näitä collaboration niin kuin ideoita on, mutta mähän on vasta niin kuin, mä tein Pupuliinin kanssa sisältöä, niin
senkin mä tein vasta joku niinku kuukausi sitten. Mä vasta niinku lämmittelen tän niinku collaboration-juttujen kanssa. Tulee tää mökki viikonloppu, niin sieltä tulee sitä collab-materiaalia aivan varmasti, joten ehkä sitten Jusu on vähän iloisempi. Okei, tää on ihan pikkusen parempi. Mä sanon, tää on Okei, ihan pikkusen interesting. parempi. Mä annan tälle vittu kouluarvosanan 4,5/5. Mä varmaan Toihan on tosi hyvä arvosana! Mitä jäbä oli silleen, että tää olen hyvin pettynyt ja skämmätty, mut 4,5/5, vai mitä se sanoo? Kuuliks mä oikein? arvosanan 4,5/5. 4,5/5! Toihan melkein täydet pisteet! Kiitos paljon! Ehkä jokin sitten siellä sisällössä lämmitti hänen sydäntänsä. Mä annoin somekin sulle saman, mut jos mä annoin sille Okei. saman, niin tää on sit 4,6/5. Ei mulla muuta, meitsi on taas uhrannut Ymmärretty. tähän vitusti aikaa ja rahaa, niin Mut- tykätkää, jos Mut sä voit laittaa sen edelleenkin yrityksen menoiksi, bro. tykkäsitte, tilatkaa, It's jos be fine. tila tututtaa ja yritetään saada tututtaa. 100. Tavataan seuraavassa videossa. Jee! Moikka Jusu! No niin, seurataan, tykätään video ja onko se tilaa? Niin kouluarvosana, mut sano 4,6/5. Siis tää! Mä oon vähän confusion kanssa. Mutta ehkä hän jossain sitten kertoo. Tuo oli pirun hyvä arvosana. Siis tää! Siis mä oon oikeesti tosi otettu, koska siis nähdään Tampereen yössä kyllä. Tälle otetaan yhdet vesihörpyt, eikö otetakin? Äijä meni kiisus sekaisin. Siis ehkä mä en tiedä niin kuin, niin kuin kuvitteleeko mä vaan, mutta ehkä, eikö se ollut vähän pudastunut siinä videossa? Eikö se ollut vähän silleen uovo? Ehkä, maybe, who knows. Tosi siisti kokemus. Eka video, joka musta on tehty, ja ei tullut edes niin kuin ahdistunut tai semmonen kokemus, että oli aika niin kuin positiivinen. Ja kiitos hänelle, että ei tehnyt mitään niin kuin, oh my god! Miksi tää on näin nolo? Tää ihminen on niin hirveä, kun se tekee noloja TikTokkeja! Yksi elämän niinku huippuhetki. Mä voin sanoa, että Jusu sano, että mun OF on 4,6/5. Aha, repikää siitä. Nyt on elämän saavutukset saavutettu.